Venäjän tullin jonossa ja siinä on pari kauppiasta. Ottaa turistilta viimeisetkin eurot pois. Ois herkullista pullaa. Hygieniataso on varmastikin huippuluokkaa näin. Paljonko maksaa? Joksi, ei. No joo. Hyvä. Noin tuli kauppialla. Hygieniataso oli hyvä ja hintaa ei ruvennut sanomaan. Toinen kauppias jäi siinä. Tämä on kapustakauppias. Noin on päivän posti siinä ja